Nyt sieluni hehaleveishaa, ja hiemoitse henkeni oi. Nyt vaikeus kuulua ei saa, kun Jumala ahmonsa toi. Mut vaikkakin murheeseen ääntyy, kun puolesi Jumala kääntyy, niin ylistys vihtesi soi. Kuin ahmasta kaiken hän antoi, tuo lahjansa vieläkin hän. Sun kuormasi kaikki hän kantoi, suo ahmansa ennättävän. Ei syntejä sinulle kostaa, siis katseesi uskossa nostaa. Näet taivaan selkenevän. Jos tunnossa rauha on täällä, näet taivaan kirkkauden. Oot turvassa myrskyjen säällä, saat taistosi rohkeuden. Voit iloiten voimasi käyttää, sun velvollisuutesi täyttää. Sä kaikkesi uskaltaen, se sydän on voimakas, rikas, rauhansa säilyttää ain. Kun anteeksi uskot sä rikas, etet sisä omasi vain, niin kiusaajan houkutus haukee, ja siunaus lähteet jo aukee. Tien helteessä taivalta vain, vaan aivan kuin metsien peuha, saa paeta tuskaisena, kun ahdistajien seuha on jäljellä uhkaavana. Niin pelkoa suurta saan kantaa, jos en salli Jumalan antaa myös minulle rauhansa. Kun koetukset mua kohtaa ja ahdistaa sydäntäni, niin Jumala voi mua johtaa ja olla mun suojanani. En saa epäröidä, vaan kiittää, kun lahjansa mullekin riittää. Iäiseksi autuudeksi me vahtioimme leiviskäämme, ja maahan me kaivamme sen, ja piilohan painamme päämme, kuin Herramme
vaan hän meidät tahtoisi kantaa työkentille tehtävät antaa. Ja taistelun rohkeuden ja nousemaan kotkien lailla maan tasalta taivaaseen, kuin sankahit pelkoa vailla työn riemuun ja helteeseen. Oi sellaisen taistelun teille tuo Jumala kutsunsa meille. Ei pelkoon ja velttouteen. Mua hoitaa sisäni aina ja kantaos käsilläsi. Suo heikolle voimasi lainaa, niin kestän mä uskossani, et mua koskaan sä kiellä, vaan etten mä eksyisi tiellä. Suo poikasi opakseni. Oi Jeesus, sun rauhasi täyttää, voi sielumme kaipaukseen, tien keskellä pimeä näyttää. Sun valosi ihmeellinen on uskoni sammuva säen. Sun uskosi voittava näen, mua heikkoa vahvistaen. Sä pyhän soit henkesi mulle, mi puutteeni täyttävä on. Ja suovun ahdistetulle, hän luokses mua saattakoon. Hän tuskaan tuo lohdutuksensa ja sydämen vakuutuksensa on ahmasi loppumaton.